Mä oon Anni Wood ja musta tulee isona laaja-alainen erityisopettaja tai erityisluokan opettaja. Mä opiskelen Helsingin yliopistossa kasvatustieteiden kandiohjelmassa ja mun opintosuunta on erityispedagogiikka. Mä päätin hakeutua kasvatusalalle, kun mä olin lukiossa ja tein sijaisuuksia alakouluissa mun abivuonna. Mä huomasin silloin, että se ala sopii mulle ja mä tykkäsin siitä, että mä pääsin toimimaan lasten kanssa ja auttaa niitä oppimaan. Vasta mun välivuonna mä oivalsin sen, että mä haluan opiskella just erityispedagogiikkaa, koska kasvatustieteellisiä aloja on tosi monia eri. Mä oivalsin, kuinka tärkeää erityispedagoginen osaaminen on nykyajan koulussa ja halusin suuntautua siihen, miten auttaa erilaisia oppijoita oppimaan. Erityispedagogiikka on se tieteenala, jota mä opiskelen tällä hetkellä. Laaja-alainen erityisopettaja saa antaa osa-aikaista erityisopetusta. Hän voi toimia esimerkiksi samanaikaisopettajana tai antaa yksilöille tai pienryhmille osa-aikaista erityisopetusta. Erityisluokanopettajalla puolestaan voi olla oma opetusryhmä ja hän saa antaa kokoaikaista erityisopetusta. Laaja-alaiseksi erityisopettajaksi valmistuu opiskelemalla erityispedagogiikkaa pääaineenaan ja opiskelemalla opettajan pedagogiset opinnot. Jos haluaa toimia erityisluokan opettajana, on lisäksi opiskeltava luokanopettajan monialaiset opinnot. Mahdollisuudet on tosi laajat sen mukaan, mihin on suuntautunut ja millaisia valinnaisia opintoja on itselleen valinnut. Esimerkiksi työnimikkeet voi olla laaja-alainen erityisopettaja, erityisluokan opettaja, koulutussuunnittelija tai jokin asiantuntijatehtävä. Mä haluaisin työskennellä alakoulun laaja-alaisena erityisopettajana ja tehdä erityisesti samanaikaisopettajan töitä. Lisäksi yksi mun haaveista olisi joskus toimia erityisopettajana lukiossa ja opettaa siellä samalla psykologiaa. Meidän opinnot koostuu kandidaatin ja maisterin tutkinnoista. Kandidaatin tutkinnon suoritusaika on yleensä noin 3 vuotta ja maisterin 2 vuotta. Meidän opintoihin kuuluu erilaisia tieteenalaopintoja, kieli- ja viestintäopintoja, vapaa-valintaisia opintoja ja halutessa myös opettajan pedagogiset opinnot. Erityispedagogiikan opintosuunnassa sä voit valita asiantuntijasuuntautuneisuuden ja opettajasuuntautuneisuuden välillä. Ero niiden välillä on se, että opettajasuuntautuneisuudessa sä opiskelet opettajan pedagogiset opinnot. Jos sä suuntaudut asiantuntijaksi, sun ei tarvitse käydä näitä opettajan pedagogisia opintoja, vaan sä voit käyttää ne vapaa-valintaisesti. Luennoille osallistuminen on vapaaehtoista, mutta meillä ensimmäiset luennot on aina pakollisia. Lisäksi meillä on ryhmäopetusta, jossa on oltava lähtökohtaisesti läsnä. Näiden sovittujen tapaamisten lisäksi on varattava aikaa itsenäiselle opiskelulle, esimerkiksi erilaisten esseiden, oppimistehtävien ja raporttien kirjoittamiselle. Vapaavalintaisten opintojen määrä riippuu sun opintojen asteesta ja siitä, kuinka paljon sä haluat niitä sisällyttää sun tutkintoon. Valinnaisten opintojen määrä riippuu siitä, missä vaiheessa sun opintoja saat menossa. Esimerkiksi mulla valinnaiset opinnot painottuu 3. opintovuoteen, jolloin mä käyn luokanopettajan monialaiset opinnot. Vapaasti valittavia opintoja kutsuttiin aiemmin sivuaineiksi, jolla pystyy vaikuttaa siihen, millaiseen työhön tulevaisuudessa vaikkapa suuntautuu. Vapaasti valittaviin opintoihin sä voit oman kiinnostuksen mukaan valita sulle sopivia opintokokonaisuuksia ja kursseja. Mulla tässä kandivaiheessa valinnaisiin menee luokanopettajan monialaiset opinnot, jotka mä teen ensi vuonna. Ne kestää melkein koko sen vuoden. Kandissa tehtävä harjoittelu on perusopetuksen opetusharjoittelu, joka tehdään normaalikoululla. Maisterissa harjoittelupaikan saa itse valita.
opiskelulta mä ootan erityisesti sitä, että mä saan mun toiminnasta palautetta ammattitaitoisilta opettajilta ja toisaalta pääsee käytännössä kokeilemaan sitä, mitä on yliopistolla harjoitellut. Parasta mun opinnoissa on ollut innostavat luennot ja semmoset OTR-ryhmät, joissa me keskustellaan opiskelijoiden kesken luentojen aiheista. Jos sä pohdit, onko kasvatusala sua varten, niin mä suosittelen tutustumaan tämän alan kirjallisuuteen ja esimerkiksi tekemään sijaisuuksia niin kuin mä tein. Ne osoitti mulle, että on sopiva ala just mulle.